Moi. Tervetuloa tänne Lassilan unelmalähiöön, missä meikäläinenkin riskiryhmään kuuluvana on kotikaranteenissa. Aikaisemmin olen kiittänyt niitä etulinjan ihmisiä, poliiseja, sairaanhoitajia, muuta sote-ammattilaisia, kaupan myyjiä, jotka tekevät tuiki tärkeää työtä meidän muiden hyväksi. Nyt haluan kiittää niitä ihmisiä, jotka ovat tulleet julkisuuteen kertomaan tähän koronavirukseen sairastumisesta. Kun hirmukuntoinen Baba Lübeck ja ilmeisesti hänen vielä kovempi kuntoisempi miehensä ovat sairastuneet ja mies hyvin pahasti, niin kyllä se kertoo nyt toivottavasti kaikille siitä, että tämä ei ole pelkästään yli 70 ja riskiryhmäläisten sairaus, vaan tämä voi iskeä kehen tahansa ja erittäin pahasti. Eli noudattakaa kaikkia niitä ohjeita ja määräyksiä, joita on annettu, jotta tätä tautia voidaan välttää. Haluan myös kiittää maan hallitusta niistä monista hyvistä päätöksistä, mitä hallitus on tehnyt ja joihin kokoomus osaltaan on ollut hallitusta kannustamassa ja yllyttämässä. Mainitsen päätöksen testaamisen lisäämisestä ja laajentamisesta. On tärkeää, että virusta ei pyritä pelkästään hidastamaan, vaan käytännössä myös torjumaan. Toisena asiana mainitsen nyt pikavippifirmojen kuriin laittamisen. Ne pyrkivät tietysti hyödyntämään tätä tilannetta ja oli tärkeää rajoittaa tässä tilanteessa niiden toimintaa. Mutta on myös huolenaiheita. On suuri huoli, kun THL ja sosiaali- ja terveysministeriö antaa ristiriitaisia ohjeita sote-ammattilaisille näiden kasvosuojainten käytöstä. Ja suuri huoli on niiden ja yleensäkin suojavarusteiden riittävyydestä ja saatavuudesta. Se vaatii todella hyvää koordinaatiota ja yhteistyötä eri hallinnoalojen kesken. Tästä pääsenkin presidentin ja pääministerin mailinvaihtoon, josta mediassa on riittänyt puhetta. Minusta asia on aika simppeli. Presidentti Niinistö oli ja on, kuten me kaikki muutkin, hyvin huolissaan maan tilanteesta tässä vaikeassa kriisissä. Hän esitti hallitukselle ajatuksen, että kriisin hoidon avuksi perustettaisiin tämmöinen operatiivinen nyrkki. Median mukaan pääministeri Marin torjui presidentin ehdotuksen, mutta presidentin kirjeen jälkeen hän kuitenkin kriisin hoidon avuksi perusti operatiivisen operaatiokeskuksen. No, se ei varmaan kokoonpanoltaan ole juuri sellainen kuin mitä presidentti esitti. Päinvastoin Ylen toimittaja oli sitä mieltä, että se ei ole nyrkki vaan rukkanen, mutta itse sanoisin Deng Xiaopingia lainaten, että ei silloin väliä, onko kissa musta vai valkoinen, kunhan se pyydystää hiiriä. Moi!